Herra, anna se hehku vielä, joka sammui elämän tiellä. Anna se hehku, jonka kerran sain, kun sinut mä löysin, rakas vapahtaja. Herra, anna se hehku vielä, joka sammui elämän tiellä. Kun liekkiä tarpeeksi mä vaalin, sen suitsusi hiljaa pois kituen. Mä tahdon jälleen palaa, ei vie killoista salaa. Se levittää lämpöä rauhaa, vaikka maailman myrskyä kauhaa. Se levittää lämpöä rauhaa, lämpöä rauhaa. Herra, vielä se hehku anna, etten tyhjää astiaa kanna. Anna se hehku, jonka kerran sain, kun sinut mä löysin, rakas vapahtaja. Tulen hehkun nyt, anna palaa, anna valosi voittaa alaa. Anna tulesi polttaa kuuna pois, että armosi vielä kirkkaammin näkyä pois. Mä tahdon jälleen palaa, ei vie killoista salaa. Se levittää lämpöä rauhaa, vaikka maailman myrskyä pauhaa. Se levittää lämpöä rauhaa, lämpöä rauhaa. Joo, Jeesus. Herra, me pyydämme, että me saamme toistaa niin kuin tähdet taivaalla tarjolla pitäessämme elämän sanan, kun lähdemme arkeen. Herra, ole Jeesuksen nimessä meitä lähellä niin, että meidän ympäristömme voi saada siunauksen meidän kauttamme ja sinun kosketuksesi. Siunataan tämä kokous tässä vielä, että sinä ojennat kätesi jokaisen yli, joka tässä tuo esille sinun sanasi ja kirkkauttasi. Kiitämme, että sinä olet erityisesti uskovien vapahtaja. Siihen me saamme luottaa tänäänkin. Ja me saamme odottaa, niin kuin Psalmi sanoi, että odota Herraa, sinä vielä minä saan kiittää häntä minun kasvojeni niin kuin minun Jumalaan. Odota Herraa. Kiitos Herra, että sinä olet kuningas ja voittaja. Kiitos näistä päivistä vielä. Tässä on ollut valtavasti kiitoksen aina, että nämä ovat. Ja siunataan kaikki, jotka tässä on kotimatka vielä lähteneet ja niitä, jotka on vielä lähdössä pitkin ajoin. Aamen. Psalmissa 42 on, jos haluat seurata tätä seuraavaa laulua, miksi murehdit minun sieluni, miksi olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa. Sillä vielä minä saan kiittää häntä minun kasvojeni altua, minun Jumalaa. Tämä on Psalmi 42, joka on loppupuolelta. Tämä on semmoinen laulu, että minä haluan tämän nyt omistaa Kalottikonferenssille. Mä en tätä vielä missään laulanut. Mulla on tämä päivämäärä Mäntsälä 22.4.12 tehty. Mutta se on jotenkin, mä löysin sen tuolta papereista ja kirjoitin sen. Kirjoitin sen nyt. Ja se on juuri tästä psalmista 42. Kyyneleet ovat ruokani päivin ja öin, kun raskaana sinun kätesi maahan töin. Miksi niin olet sieluni levoton, allapäin yksinäinen ja lohduton? Vielä minä saan kiittää hyvää Jumalaa, hänen armonsa riittää, häntä odotan. Vielä minä saan kiittää hyvää Jumalaa, hänen armonsa riittää, häntä odotan. Miksi näin minut Herrani unohdin? Miksi taas muutit iloni murheeksi?
luitani jäytän, kun minua häpäistään. Kaiken päivää käyn surusta synkkänään. Vielä minä saan kiittää hyvää Jumalaa. Hänen armonsa riittää, häntä odotan. Vielä minä saan kiittää hyvää Jumalaa. Hänen armonsa riittää, häntä odotan. Tuskassaan minä aikoja muistelen, kun huoneeseen kuljin keskellä kiitoksen. Tänään käy sinun aaltosi päälleni, silti on minun kalliopohjani. Vielä minä saan kiittää hyvää Jumalaa. Hänen armonsa riittää, häntä odotan. Vielä minä saan kiittää hyvää Jumalaa. Hänen armonsa riittää, häntä odotaan. Joka kerros vielä. Vielä minä saan kiittää hyvää Jumalaa. Hänen armonsa riittää, häntä odotaan. Vielä minä saan kiittää hyvää Jumalaa. Hänen armonsa riittää, häntä odotaan. Amen. Kiitos Seppo veljelle. Seppo palvelee Herraa siellä